Joo, meillä on tosiaankin alkanut Lexin kuntokuuri. Lexillä vai mulla? No joo, mä kummalla, mutta ei tarvii nimetä nimiä. Päästä nyt tän pedon irti. Tule! Nyt se on oikeesti. Jos sä menet tosta läpi, se on sähköaita seuraava. Siellä on siellä, kun 6000 volttia, että heillä. Mies robottiin on saatavilla ohjelmistopäivitys. Mies testataan tätä Danielin leukua, että onko tästä. Hyvin toimii. Täällä me ollaan ihan reippaana aamulenkillä. Luona painaa menemään. Lexikin on mukana. No mitä Lexi? Lexi. Lexi. Sano jotain. Se on hiljaisella tuulella näin aamusi. Joo, meillä on tosiaankin alkanut Lexin kuntokuuri. Silloin aamulenkissä näitä mäkivetoja, niin me kävelään näitä mäkiä nyt ylös ja alas. Lexillä vai mulla? No joo, mä kummalla, mutta ei tarvii nimetä nimiä. Hienosti menee Lexi. Joo. Mites pärjäät sä näille? Opeta. Tänään ei ollut painaa vähän paksumpaa palttoota päälle. Siellä ei ole ihan yhtä kesäinen ilma kuin eilen. Eli eilen saatiin purettuu toi vanha aita. Sillä on aita auki, niin sä et pääse ulos nyt. Tajuutsä? Niin saatiin purettu toi vanha aita pois tosta. Ja sitten vahvistettiin sitä vanhaa aitaa ja nyt laitetaan noi verkot takas paikoille. Vielä vaan. Joo. Nyt pääs tulla kalliolla. Noni. Laitoksä kaikki ruuit jo? Mä vaan jatkan vielä. Päästän nyt tän pedon irti. Tule. Tuus tänne. Lexi. Lexi. Nyt se on oikeesti. Jos sä menet tosta läpi, se on sähköaita seuraava. Siellä on siellä, kun 6000 volttia, että heilataan. Lexi, tuoppa haistele tänne. Täältä ei mennä enää mihin. Ei mennä enää läpi. Ei, älä sinne mene haistelee. Stop-merkki. Pissalla saat käydä, mutta mitäs läpi täällä on oikein tehty? Läpi ei saa mennä. Niin. Läpi ei saa. Oltiin tänne Ikuisen vapu aukiolle. Ikuisen vapu aukiolle. Mennään treenaamaan. Ai niin, ei saa sanoa, että mennään treenaamaan. Mennään salille tekee toimistotöitä. Miksi ei saa sanoa, että mennään treenaamaan? On kuntosali, siellä ei saa nyt olla. No kai nyt saa omalla salilla.
Kyllä saa. Tää on cancel-kulttuuri, joku voi suuttuu. Sitten me cancellaan sit. Ramasee. Tää menee kardiokone. Saatko mitä mun kotiin? Saat. Ota siitä. Heitääkö takakontti? Nyt me tultiin sitten toimistolle tekemään vielä töitä. Meillä on iltavuoro. Parasta tässä meidän yhteisessä työnteossa on se, että pystyy tälleen pakittaa toisen luo. Hempeilemään. Ja sit voi pakittaa takas. Töihin. Sitten matka jatkuu. Nyt seuraavaksi mä menen palaveriin tuonne basementille. Pitää vähän suunnitella etukäteen, että mikäli salit ensi viikolla aukee, niin mitä sitten tehdään ja vähän tämmöistä muuta mukavaa. Hei. Katsotaan ensin sieltä ja... No niin, nyt ostetaan. Nyt se on kaikki. Ei, löysin puoletkaan. Ei puoletkaan. Pitäis lähteä pauhautumaan. Ei muuten lähetä. No, pikku juttuja kerralla. No, mä käyn sitä auton näin päin. Joo. Se on kätevä. Se ei ollut ihan niin kevyt. Arttu, nyt mä keksin. Ne puut, mitkä iskä otti, löysi sieltä jostain, eikö sai sieltä roskiksesta. Niin niistä voi leikata sellaiset pienet osat ja laittaa, maalata ne ensin samanvärisiksi kuin se aita. Ja sitten sillä tehdä sen reunus siihen puun ympärille. Minkä puun? Se puu, yksi joka on meidän ainut puu, joka on meidän pihassa. Niin? Ei sinne, se ei kuulu sinne. Mihin tää kuuluu? Tonne. Arvaa, mistä mä otin tän äsken. No. Tuolta. No sä oot sinä laittanut sen sinne. Onko helppo kaivaa se tuolta? No ei ollut, niin. Sen takia mä vietin kans sen. Alright. Onpa valkoinen tää. Niin. Elikkä semmosella puujutuilla tehdään se reunus siihen. Okei. Hyvä idea. Arttu etsii Pirate Songs. Laita lever, Johnny. Se on hyvä.
I thought I heard the old man say, leave her, Johnny, leave her. Meistä on tullut virallisesti vanhoja, kun me kuunnellaan aivan erikoisia biisejä. Mitä Lili tekee? Lili. Näitä. Teet sä teet miekka? Näytä sun miekka. No niin. Meppä näyttää sun miekkailutaidot. Odota. That's how you do this. Jatka vielä. No damage. No damage. Ei saanut noin lyödä niitä, sai vaan tökkii. Voiko pitää tätä? Voiko joku auttaa mua? Joo. Sun pitää laittaa sitä lähemmäs. Tänne, niinku se kohta... Mutta meidän ensin mitata se. Minun täytyy aina mitata se, että siitä tulee paljon pituinen. Ei, tää on se toinen puoli, kun mä leikkaan pois. Tää on se miekkapuoli. Tuiko miekka? Joo, tää on se, minkä mä leikkaan pois. Et se, tää on paljon parempi puoli. Mut kun tässä on tämmösiä. Niin sä voit leikkaa sen pois. Joo. Ja sit voi joku pitää sitä. Sun pitää pitää kädellä siitä kiinni vieressä. Siitä. Joo, näin. Just noin. Tää on aika kauhea saha. Onks tätä terotettu milloin? Sun pitää löytää sinne flow. Noin, hyvä. Just noin. Hyvä, Lili. Mulla on ennen about tämän pituinen. Menikö rikki? Mut siis mä vedin aivan liian kovaa. Ne. Mä melkein osu mun naamaan. Niin katkes. No niin, joo. Missä lyykä? En tiedä. Missä lyykä? Okei. Okay. Liana, pidä tätä. Ei, pidä sitä vaan. Mehän naapurit oli leikannut eilen noi tuijat tasasiksi, mutta ne oli jäänyt ensin roikkuu tälle puolelle ja sit se jäi pikkusen epätasaiseksi ja nyt tuolla Arttu tasoittaa niitä. Puuhapete Arttu. Hei, näytä meidän miekot. Hei, kattokaa meidän miekkoja. No näytä. Tytöt on tänään tehneet itselle miekoja. On kyllä aika ylpeä noista miekoista. On kyllä hienot. Haluatteko nähdä trailerin meidän leffassa? Joo, näyttäkää. Varautukaa mun nauru. Okei, eikö nauraa? Mitä sä siellä haukut? Et sä nyt tuu tänne. Et tuu. Huomenta. Kello olisi 5:30. Mä lähden nyt töihin. Mä aamutunnin vedot tossa salilla ja sen jälkeen mä tuun tänne kotiin. Mulla on viimeinen koulun lähijakso tältä vuodelta. Alkaa tossa 9 vai 10, maanantaina se nyt olikaan. Niin alkaa siinä. Mut nyt tosiaankin niin reippaina lähdetään hommiin. Thank you.
No niin, aamuntunnit nyt sitten vedetty ja nyt mä lähden ajaa takas kotiin. Mulla on 10:00 alkaa päivän ensimmäinen luento, joten siihen pitäisi keretä ja sitten niitä on luentoja ihan sinne 5:00 saakka tänään. Tänään ei varmaan hirveästi muuta kerkeä tekee kuin ehkä jonkun pienen lenkin sitten Lexin kanssa illalla. Sitten on päivä pulkassa. Arttu, tuu katsoa, mitä toi lapsi on tehnyt. Pullo. Ihan. Mitä? No, miten sä oot poistanut? Ootapa. Joo. Miten sä oot sen pois siitä? Mä en tiedä. Haluat sä nostaa? Eh. Okei, mä annan koita ottaa se pois. Sulla on joku systeemi siinä. Mm. Haluatko nähdä se? Ihan vaan. Et sä voinut sinne autaa sinne päin? Miks sä piti tuohon pöydän reilu? Joo, mutta niin. Joo, tässä tippuu kaikki. Okei, tossa oli. Oi. Mitään ilma ja oi, mitä iskä toi meille aamiaista. Kattokaa. Huhhuh. Ootasko mä? Maista. Ei näe. Näkyyks tossa? Mikä tuo oli tarpeen? Kiitos. Sun on pannut näin, kato myrkyt valmiiksi. Huihuih. Tää on Artulle. Paketti. Sä kun käytät mun kasvorasvoja, niin nyt sä saat omat. Sun ei tarvi käyttää enää mun. Ota kuva ennen ja jälkeen. Joo. Yes, beard oil. Saitko beard oilia? Yeah. No, voit käyttää niinku miesten kasvojuttuja. Oi. Meillä on tuonne iRobotti. Nyt me riidellään siitä, että mikä sen nimi on. Mies. Nainen. Mies. Jos olisi kyltää, että kauan tässä mennä, niin... No sitten se tekee huono jäni, jos on miehen nimi. Vähän se on parempia siinä. Aivan. Arttu, mikä sun toinen nimi? Perttu. Kristian. Arttu Kristian. Robottimies. Annoitteko te oikeasti silleen nimeksi mies? Joo. Femenes. Mä luulen, että se ei tule pelaa. Niin, tai sit se siivoo tosi huonosti. Alina on sopinut ylisessä. Mä haluan poistaa. Mä en edes osaa imuroida. Sillä sä tervetuloa maailmaan, mies. No niin. Mitäs sitten seuraavaksi? Opettele siivoamaan. Miesrobottiin on saatavilla ohjelmistopäivitys. Varmista, että mies on latausasemassa koko päivityksen jälkeen. Älä koske! Mies siivoaa! Nyt
Tuuppa tänne sitten sillä että Leksi näkee. Kannatko, että miehet sotkeutuu. Kytkii mies on siivoo. Mies. Näin, mutta naista on talossa. Mies siivoo. Tämä on kuin miehiä ei tarvitse. Olenkin hyvä, mutta nyt ei. Tuo muistetaan aina näissä tarinoissa. Aivan, hän nyt siivoo tässä. Kerrankin meillä mies siivoo talossa. Tyhjän mies robotin pölysäiliin, että se on aina valmiina uuteen sivustyöhön. Sovelluksen avulla voit hallinnoida, miten ja milloin mies siivoaa. Oh. Tietääks kukaan sitä fiilistä, kun on ostanut uuden kumin tai renkaan fillariin ja sit sä oot asentanut sen paikalle, kun sä tiedät, että no tämähän on aika nopea homma. Tai niin sä aina ajattelet, että tää on nopea homma. Ja sit kun sä asennat sen paikalleen, niin sä oot asentanut sen väärin päin, niin että noi urat on väärää suuntaa. No sitähän sä tietysti otat sen pois. Sen ensinnäkin sen renkaan siitä ja rupeat kääntää sitä. No, sit sä laitat sen takas paikoilleen. Ja huomaat, että se on vieläkin väärinpäin. Ei nyt kolmatta kertaa mä irrotan ton renkaan ja laitan sen takas paikoilleen. Jos tarvitte pyörän kanssa apua, niin soitoikaa. Ja sit tietenkin, kun sä oot ajatellut, että nyt on hyvä aikaa, vähän omaa aikaa tässä hoitaa hommat. Tytöt lähti syömään kaupungille, niin saat takarenkaan irti ja huomaat, että ei helvetti. Se renkaan sisärengas niin onkin siellä takaluukussa siinä autossa, millä ne lähti just sinne kaupunkiin. Sutjakkaat, menkää sinne. Janika, onks sulla... Pieni ahtaan paikan kammo, niin... Mitä sinäkään teet kivaa? Onks sulla kaikki hyvin siellä? Mä keskityn hengittämiseen. Niin mahtuuko sun nuttura sinne, että osuuko päähän? Joo. Ei kun kattoo. No osuu. Se on kato tukevasti, niin ei osu kolmusta kattoo. Mä oon niin sain äsken sydäriin, kun tää käynnisti tän auto. Oh my god. Jäätävä mörinä. Torstai-aamu, tyttöjen viimeinen koulupäivä. Ne lähtee huomenna jenkkeihin. Mulla on tässä meikkaus vähän kesken. Arttu kävi äsken viemässä Alinan kouluun. Lianalla alkaa koulu. Liana, mä olet sua alkaa 11:30. Arttu tuli just viemästä Alinaa, koska Alina sanoi, että Arttu, please vie mut kouluun, viimeinen aamu. Ja nyt Liana kysyy Artulta, että
Kyllä mä vien. Arttu, haluatko viedä mut kouluun? Vietkö oikeesti? Joo. Oota. Tehän sä tein illan hommia. Ethän tee. Lili. No. Oot kaunis. Kiitos. Ette. Ette. Alina pääsi ala-asteelta. Sä et oo enää ala-astelainen. Mä oon yläasteelainen. Yläasteelainen. Mä oon nyt aikuinen. Kävelee kuin nainen. Mä oon nyt aikuinen. Et oo ihan vielä aikuinen. Mä oon nyt aikuinen. Ai niin, se kahvit. Yläasteelainen on aikuinen. Okei. Okay. Mä oon aikuinen. Tuleeko sitä kahvia vai? Tulee. Se on ihan just tulossa. Joo, se on puoli tuntia ollut. Sä kysyt, että minkä takia mulla on. Mee sä siivoo se sun huone ja pakkaama. Mä oon nyt yläasteelainen ja aikuinen. Mä päätän, mitä mä teen. Enää me kaks tässä vaan. Double income, no kids. Dink. Mitä? Dink. Dink. Se on kuule dink. Double income, no kids. Yes. Noni, mulla alkaa mökkireissu. Tässä ihan just. Vertti meni jo mökille eilen. Me siis rakennetaan sinne semmonen vinssi pelti veneelle, että se on vähän helpompi vetää sieltä ylös, koska tossa viime kesänä, tai itse asiassa sitä edellisenä kesänä kävi niin, että kun se sitten ei jaksettu vetää sieltä ylös, niin jätettiin se sinne mereen vähäksi aikaa ja se täytti vedellä ja harppas vähän vettä lisää tuolta merestä sitten aaltojen mukana ja sitten se peräpää painui pohjaan ja sinne meni moottori. Tai moottori mukana ja sitten se moottori meni rikki. Tämmöstä. Ehkä nyt sitten saadaan helpommin se ylös. Joo, ei tää nyt niin helppoa ollutkaan. Unohdinhan maskin tietysti. Ja eihän tonne kauppaan voi ilman maskia. Että minäpä kävelen takaisin. Siinä on kaikki, mitä tarvitaan. Tän se tarvii. Ah.
Ai se tärkeä. Ai, kiitos. Kiva oli tavata. Täällähän ollaan jo pitkällä. Oho! Se on valmis. Siinä se pyörii. Katsotaan miten se lähtee toi. Tässä on hieno tämmönen vakaa ja kaikki. Okei. Okay. Täällä meillä Parkside laulaa. Me rakennettiin tollanen vinssi tolle veneelle ja nyt pestään toi veneen pohja ja käsitellään se, niin saadaan se priima kunto. Siinä se nyt on meidän aikaansaannos. Eli me rakennettiin tommonen vinssi ja teline tolle, tai mitään vinssiä rakennettu, mutta teline tolle veneelle, että sen saa vinssattua tuolta vedestä sitten ylös vähän helpommin, ettei sitä tarvii jättää tuonne pojuun kiinni, koska tässä on käynyt niin muutama kesä sitten kävi, että toi vene täyttyi vedellä, sadevedellä. Ja sitten tiedätte varmaan mikä on seuraava, niin sitten se harppaa vähän vettä tuolta ahterista ja sitten se meni pohjaan ja siellä meni sitten myöskin se perämoottori paskaksi. Semmonen. Mut nyt on ainakin tollanen. Ja kattokaa, vene on kuin uusi. Huollettu, pesty, ihan viimeisen päälle. Enää puuttuu vaan se perämoottori. No, ei se niin justiinsa. Pitäisikö en tästä nyt sit lähteä kotiin päin kaupunki? Huomenta. Kello on mitä? Vähän yli 7. Aika periaatteessa myöhä kahvihetki mulle. Ensin kyllä tyhjensin ton keittiön pöydän, joka oli aivan superlikana. Joo, Leksi kohta me lähdetään sun kanssa ulos. Haluat sä jo lenkille? Joo, lähdetään kohta. Joo, kahvit, niin lähdetään. Hiljasta täällä kotona. Koja tyttö. Rauhallista ja hiljasta. Mutta iskä tulee takas tänään. Se kävi tyhjentämään Tampereen kämpän ja tänään tulee takaisin. Sä oot muuten päästänyt sen taas sänkyyn. No. Hei. Kuinka monta kertaa on sovittu, että Leksi ei enää tuu sänkyyn? Ei se tukku vaan aamulla sillä lailla, niin ei se haittaa. Meidän koiraan on niin fiksu, että se ymmärtää, että vasta kello 4 jälkeen aamulla se tukku saa tulla sinne sänkyyn. Se on. Tietääks kukaan sitä fiilaa? Mitä vittu? Noni. Tietääks kukaan sitä fiilistä, että okay, so hi guys, and welcome back to Liana's vlog. Here we got Alina. What is happening? Okay, we're gonna do some leg stretch ass. Ow. Ow. Ow.
Leg stretches. Be like. I do not know what's happening either. Odota Ali, Liana, älä tuu sen kanssa nyt. Alina, Liana. Thank you.